Finlandia-talo on kokous-, kongressi- ja konserttitalo. Finlandia-talossa on yli 800 tilaisuutta vuodessa ja meillä on yli 200 000 kävijää. Finlandia-talo Oy:llä on 30 työntekijää. Tämän lisäksi meillä on paljon yhteistyökumppaneita, muun muassa ravintolayhteistyökumppani Kanresta, joka vastaa kaikesta ravintolatoiminnasta Finlandia-talossa. Koska Finlandia-talolla on paljon eri työntekijäryhmiä, niin ollaan nyt viime aikoina haluttu panostaa tähän meidän yhteisöllisyyteen. Meillä ei ollut meidän esimiehille varsinaisesti tällaista esimieskoulutusta aikaisemmin ja todettiin, että siihen on tarvetta ja haluttiin kouluttaa meidän esimiehiä. Sitten kun tämä tehtiin yhteistyössä meidän ravintolatoimijan kanssa, niin oli tosi mukavaa sitten myös tuoda tätä yhteisöllisyyttä siinä koulutuksessa. Esimiesakatemia otti meihin yhteyttä ja koska heidän tarjonta vastasi meidän tarvetta, niin sitten päädyttiin heihin. Koulutuksen aluksi kartoitettiin meidän tarpeita ja sen pohjalta sitten räätälöitiin sen koulutuksen sisältöä. Meidän esimieskoulutuksessa oli oman johtamisen kehittämistä, suorituksen johtamista ja yhteistyötaitojen ja palautteen antamisen harjoittelua. Esimiesakatemian kouluttaja oli tosi asiantunteva ja hänellä oli pitkä kokemus kouluttamisesta ja hän osasi tosi hyvin ottaa tämän meidän porukan huomioon. Me ollaan oltu tosi tyytyväisiä tämän koulutuksen tuloksiin ja yhteistyö sujuu tosi mukavasti esimiesakatemian kanssa. Voin lämpimästi suositella heitä.